kansalaiset, jos jollekulle on vielä jäänyt hämäräksi Euroopan unionin todellinen tarve ja tarkoitus, niin Ukrainan kriisi on nyt avannut varmaan heidänkin silmänsä. Karkeinkaan populisti ei voi enää hyvällä omalla tunnolla julistaa, että ikkunat Eurooppaan pitäisi lyödä kiinni ja että meidän pitäisi vetäytyä oman savupirttimme nurkkaan mököttämään yksinämme. Eurooppa, meidän Eurooppamme, on tärkeä suomalaisten turvallisuudelle, työllisyydelle, rauhalle ja hyvinvoinnille. Eurovaaleissa jokainen äänestäjä astuu perimmäisten kysymysten ääreen. Euforinen hymy ja fantastisen oloinen hihkunta ei kauas kanna Brysselin kovilla käytävillä. Broilerivoimin ei Eurooppaa pelasteta. Me tarvitsemme edustajiksemme monenlaista kokemusta, ikää ja nuoruutta, tuoreutta ja kokemusta, eri kielten ja kulttuurien osaamista, idän ja lännen tuntemusta. Euroopan parlamentti ei ole entisensä. Uusien valtaoikeuksiensa myötä se on nyt todellinen vallankäyttäjä. Kun komissaarit ja ministerit astuvat parlamentin eteen, he miettivät nyt tarkkaan, miten sanansa asettavat. Brysseliin pesiytynyt lobbariarmeija on sekin elävä todistus parlamentin tärkeydestä jo pelkällä olemassaolollaan. MEPin ei tule olla suurtalouden lobbari. Siksi tarvitsemme Brysseliin myös edustajia, jotka kuuntelevat ihmisten arkisia huolia. Edustajia, joilla on jalat tukevasti maan päällä. Olen siis käytettävissänne. Mitro Repo, MEPpi Brysselissä ja Strasbourgissa, kolmannen polven stadinkundi Suomesta.